I want a fucking hang myself. Se on jo ollut tunne viides vittu yhden kuukauden aikana. Can't heal it. Oh fuck. Reaper on my ass. I'm going Tracer to come back faster. Ei, se oli niin lähellä. Kyllä mä tavaan sen vielä. Envisi sit! Envisi! Hei, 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 hei! Tai siis no, me voitettiin. Tuo ketään mistä. Tää Ana ja Tracer hoiti. Ja nyt sä pysyt sillä siinä fucking jutussa, että mä näen paljon muuta esiin. Mä haluun nähdä, kun se luku menee ylöspäin. Mä haluun nähdä, ei, kun mä lähden. Ja mä haluun nähdä, kun mä sain play of the game. And why you was that raging at start? No, he was raging, right? No idea what I did. Ai tää! What the fuck? Tää on tää, jossa mun piti pelastaa. This fucking rocking game, man! Oh the fucking hell! Siis koko ton pelin aikana tuo kovin muka paras. Mä äänestän Blade. Miks sä oot niin katkera? Mä äänestän ainakin. Mä sain niinku kunnon. Tämähän tää ploppi. Ana! Banana! Oh, thanks. Ai se Ana kuoli. Mihin? Sitä mä tein. Mä olin olemassa. En mä oikein muuta keksi. Se on vasemmalla, sillä on mei. Miten ne ei oo vieläkään täällä? Kato, kato, kato tätä meitä, kato tätä meitä! Kuuliks toi? Nyt tulee kuolema. Oh! Niin, Spyrö, tapa kaikki. Hei, mä tiedän. Toi Spyro on se, mitä se kirjoitetaan, mutta Spyrö on se, mitä se lausutaan. Ei. Joo. Spyro on se, mitä se kirjoitetaan jalausilla. Ei. Älä huija itse. Se pomme! Mitä? Ei kukaan tee noin. Run you fools. Fly you fools. You fool. Miks ne ei lentänyt niillä fucking kotkilla? No, koska ne kotkat ei voi päästä sinne. Koska se Sauron katto niitä. Entä sitten? Ei niitten trebuset yllä niin korkealla. Ei ne... se on selitetty. Ne kotkat ne kotkat ei itse halua mennä niin lähelle. Mutta sitten kun se tuhoutui se Sauron, niin sitten uskalsi mennä sinne. Ei koska ne kotkat ei varmaan halunnut ne... Ei varmaan ne tyypit, jotka siellä oli sen sormuksen kanssa, niin eikä nekään sinne halunnut mennä, mutta niitä oli pakko. Eikö ne tajua, että silloin kun on pakko, niin silloin on pakko? Ne olisi varmaan ammuttu alas, jos ne olisi lentänyt silloin. Millä? Ei keskiajalla ollut tuliaseita, eikä anti-irtykkeet. Ja sitä muutenkin vartioi Nazgulit. Osaisko ne lentää? Tää oli ne fucking... Lohikäärme, shit, mustat, naskulla. Ei ole lohikäärme.